Otetaan sinne vähän edemmäs. Yes. Sä oot aikamoisen paratiisin löytänyt. Joo, tää on tommonen Helsingin paratiisi. Helsingin paratiisi. Joo. Ja siinä on ihan hyvä sitten. Tässä otetaan tästä keulasta tonne ja sitten sieltä perästä. Mä voin vaikka näitä köysiä laitella. Laitan alustavasti noin, ja sitten kiristellään sopimusta. Tätäkö? Oota, mä voin ottaa sen. Se on siis jossain jumissa. Joo. Hyvät näyttää. Ai että. Täällä on jopa aika kirkas vesikin nyt. Meritaimenet siellä tuikki. Nyt. Laitetaan leiri kasaan. Nyt kasataan puolijoukkue teltta. Chillaa.fi. Kannattaa kysästä, jos haluaa vähän isompaa telttaa retkelle. Niin kuin mekin tänne Mertsari-reissulle. Tuottaja Tusi Eesaamonen, laitetaan paketti kasaan. Elikkäs otetaan sieltä säkki auki. Levitetään. Sieltä vaan. Katsotaan miten iso siitä tulee. Otetaanko suuaukko aamuaurinkoon päin? Otetaan vaan. Anna ylös. Ei kun alas. Alas. Totta. Eli siis tämä tulee ylös. Tää tulee alas. Sitten siellä on se metallilenkki. Niin on joo, mä huomasin. Noin. Sitten vedetään tähän tällainen virallinen puolijoukkue telttasissin solmu. Eli umpisolmu. Tää rupeaa näyttää teltalta. Nyt vedetään vielä pari kulmaa kiinni, niin päästään ton Keskisalon kimppuun. No niin, mennään laittaa salka pystyyn. Joo, sinne vaan. Nyt jännittää. Kurkataan vähän. Oi, sieltä nousee. Joo, miltä vaikuttaa? Voi kiristää vielä vähän. Joo, mä katson tässä keskikohan tästä. Joo. Harjakaiset. Joo, hyvä. Vielä. Voit vähän. Se on seuraava pykälä. Siinä on varmaan. Ei tappas. Tarviiks tulla... Älä nyt riemastu, kun ei tappas. Hyvät tulee, hyvät tulee. Tää on joku tämmönen uusi malli, kun tässä saa tällainen lieveä. Joo. Mitäs me meni ehkä sellainen 10 minuuttia, kun laitettiin teltta pystyyn. Ja edellisestä kerrasta ollut ehkä sellainen, mitä mä sanoisin, 5-6 vuotta, kun on tämän tapaista telttaa laittanut pystyyn. Ja mun mielestä tälleen niinku kahteen Pekkaa. Vähän tuli tuo kameramies jelppaamaan, mutta niin aika helppo homma. Voi suositella kyllä. Ihan siistin näköinen peli. Ja laitetaan kamina kohta sisään ja vähän tulta kaminaa, niin ai että siellä on kiva lillitellä. Kapteenin grillin kasaus. Morjes. Meillä on grilli kuumana. Tää on nyt ihan neitsellinen.
Ihan neitseellinen juttu. Nyt pitää katsoa, meidän pitäisi saada joku tuohenpala tonne. Tää oli vähän tämmönen tosi pieni. Penkkinä sen aikaa kun... Ota vaan tuo. Oho, tänne. Ota vaan tänne. Tuosta sinne. Joo. Pistäis tonne. Olla lähellä tätä ovea. Oliko sulla lisää? Kato, on niin hyvät puut tänne näin. Joo. Mä luulin, että tuo täytetään kato ulkopuoli noita hiiliä. Ai niin, ne vedetään sinne sisään. Joo. Juu. Pistäs tulta siihen. Pannas tulta vähän kei. Tässä on sellainen hieno homma, että tässä pistetään. Se on sellainen pikku tuuletin tuolla alla. Okei. Täältä pistää kato pörisee. No niin, onko siinä niinku, siinä on sähköt tossa? On aika haippaa. Vaikka olis mulla jäänyt se päälle. No niin, takku on loppu. Patterit loppu. Katsotaan miten lähtee. Äsken ainakin toi kamina syttyi aika hyvin tossa teltassa. Kuitenkin se niin semmonen kemiallinen uni tähän. Heittää vaan siihen pari hiiltä siihen päälle vielä. Hirveän kokoisia hiiliä. Joo. Kyllä siitä sitten. Komea auringon lasku sun takana. Näin, jos mä laitan rinkaan tuohon vaan vielä. Tultiin vähän eräilemään, niin täytyy ottaa vähän evästä. Vai sushi. On hyvä. Oi. Kippis. No niin, huomenta. Nyt on ensimmäinen yö nukuttu täällä teltassa. Aika komea keli on tuolla nyt. Se on vähän miten kala on aamusyönnillä. Meri on aika tyyni. Otetaan vähän aamupalaa tosta ja sitten laitetaan vehkeet kasaan ja mennään pikkusen heittelemään. Ruoskin meren selkään. Tuottaja laittaa kamat kasaan ja lähdetään tosta vähän roskiin perhoon. Tässä nyt ollaan 2 tuntia säädetty kalavehkeitä ja näitä kameroita valmiiksi. Ei ihmekään, jos ei harrikalassa tuotannolla hirveästi näe noita pilkkukylkiä. Niin syy on ihan siinä, että säädössä menee se 90%. Mutta otamme vähän vissyvettä tässä, niin jaksetaan. Komea keli. Okei, nyt olisi tällainen meritaimenperhojäljitelmä. Vähän tällaista jotain silakkaa muistuttaa. Kokeillaan, jos tästä tulisi. Tässä on aika kivan näköinen paikka nyt. Mukava tällainen tuulen ja tyvenen. Hyvin näkyy. Aurinko kimaltelee. Tää auringon valossa kimaltelee kivasti tuo perho tossa. Aika hyvin lentää tonne myötätuuleen. Joo. Heitetään tuollaan 20-25 metriä tonne ulos siimaa ja ruvetaan
trippaile. En tiedä kuinka ne kalat on tälleen päiväsaikaa liikenteessä. Tuottaja vapaa vähän heitellä. Noniin, siimasolmus. Ei se ollut. Kyllä se lentää joo. No, oliko? Mä kävin. En mä osaa sanoa, että mulla oli semmonen kilahdus silmässä. Aina niinku 15 astetta itse oikein, että mä en paina silmässä. Okei. Tän hetkessä ei. Joo. Eli kello 12 tästä. Nyt oli aika nusakka. Tällainen olisi nyt. Harmaa katkarapu. Tää oli myös Vesijärvellä. Aika kova. Voitti Vesijärven arvontakilpailun. Tää toimi siellä. Ehkä tää toimii myös sitten täälläkin. Laitetaan solmu. Siitä ei ainakaan lähde irti. Mä en tiedä, onko tuolla lyijypainolla mitään virkaa, mutta antaa se nyt olla siinä. Tässä on myös tässä perhon rungossa on vähän lyijylankaa kierrottu tuohon koukun ympärille. Uppoo jo itsessään aika hyvin. Tällä mä kokeilen kohta. Näin. Nyt kokeillaan tosta aika rannasta heitellä. Heti tyhjät pois niin sanotusti. Tosta syvenee aika nopeasti tosta ehkä 5-10 metrin päästä rannasta, niin syvenee tosi jyrkästi. Kalat voi olla siinä. Eli harmaa katkarapu on nyt siiman päässä. Ne on tosiaan joskus tullut 3. heitolla. Päivän 3. heitolla, ensimmäisellä heitolla, niin on tärähtänyt hyvän kokoinen meritaimen kiinni ja sitten on ihmeissään, kun se niin alussa tärähtää kiinni, niin ei mennä aina olla ihan valmiina. Nyt ei ollut sitä ongelmaa kyllä tässä kohtaa. Pikemminkin päinvastoin, että saa kyllä tuntitolkulla hinkata ja ei nyky. Sitähän tää kalastus on. Tässä silakka. Voi. Se on silakka. Otetaan sit saadaan tosta varovasti. Itämeren silakka.